Toverit, älkää antako mun häiritä. Tiedän paikkani. Pari vuotta sitten kiitospuheessani ilmoitin olevani ehdolla tähän tehtävään ja nyt kiitän teitä siitä, että annoitte tuon jatkokauden minulle. Niin kuin eilen järjestöuudistusasiakirjan esittelyssä kerroin, niin kuin Antti äsken puheessaan kertoi, luvassa on töitä, luvassa on hikeä, mutta luvassa on myöskin naurua, luvassa on iloa, luvassa on sitä tekemisen meininkiä, jolla tämä liike on synnytetty, kasvatettu ja jolla se kukoistaa edelleen. Toverit, erinomaista Eurooppa-päivää teille. Seuraava etappi on 2 viikon päästä ja siitä eteenpäin meidän nousumme vain jatkuu. Toverit, kiitos. Puolesi. No hyvä on. Syntymäpäiväni kunniaksi ajattelin illalla tarjota tuolle lähimmille ihmisille, eli teille tuhannelle pienen iltapalan. Kiitämme valittua puoluesihteeriä ja todetaan, että kohta 12 on sitten loppuun käsitelty. Ja nyt sitten siirrymme lounastauolle ja jatkamme 12.50, jolloin siirrytään sitten jatkamaan näitä varapuheenjohtajavaaleja. Kokous tältä osin nyt keskeytetään. Näin, siinä sitten kävi ja tiukaksihan se meni niin kuin veikkailtiin. Jos 7 olisi vaihtanut puolta, niin mitä sitten olisi tullut arpajais? Sitten olisi tullut arpajais. 8 ääntä ratkaisi tämän 8 tavallaan ratkaisi tämän vaalin. Kai tämä jonkinnäköinen yllätys kuitenkin on vain myönnätkö. Myönnän sen, että täällä kokouspaikalla tuli pikkusen semmoinen olo, että Urpilainen saattaa kirjan vielä ohi, mutta niin kuin tässä on koko ajan puhuttu, niin jännäksi menee ja jännäksi meni niin. Ennen kaikkea. Tuossa oli muutamia hauskuuksia noissa kiitospuheissakin. Kyllä, mutta että faktaksi jää, että SDP on saanut uuden puheenjohtajan ja sillä on aikamoinen merkitys nyt suomalaiseen politiikkaa lähiviikkojen aikana se tulee näkymään. Se, siitä mä olen aivan varma. Ja vaikka tämä nyt ehkä kuitenkin jonkinnäköinen yllätys oli, niin ensi viikolla, kun eduskunnan kuppilassa sitten kansanedustajat kokoontuvat, niin siellä on kuppilallinen ihmisiä, jotka sanoo, että kyllähän mä ton tiesin jo 3 viikkoa sitten. Niin, itse asiassa meidänkin kuuluisi sanoa, niin, mutta ollaan kerrankin rehellisiä ja sanotaan, että sanotaan se, mitä sanotaan koko ajan, että ei me tiedetä, miten tässä käy, mutta nyt tiedetään ja ja se siis on selvää, että Antti Rinne nyt kun johtaa SDP:tä, niin kyllä se jollakin tavalla tullaan käymään läpi, että mitä tälle maan hallitukselle tapahtuu, koska Rinne väistämättä nousee ministeriksi, ei SDP-puheenjohtaja voi sieltä poiskaan pysytellä. Niin, kyllä mä luulen, että kahvi saattaa mennä väärään kurkkuun joissakin poliittisissa kabineteissa tämän tuloksen jälkeen. Kyllä tämä panee nyt miettimään myös SDP-hallituskumppanit ja kokoomus, että mitenkäs nyt asemoidutaan, vaikka tietysti jollain tavalla tätä on varmaan jo mietitty. Tuossa puoluesihteerivaali oli yksimielinen, tai kun oli vain yksi ehdokas, eli Reijo Paananen, niin se meni sitten sillä. Todettakoon, että kun Paananen tuossa kiitospuheessaan sitten sai jonkun onnittelulaulunkin, niin hän täyttää tänään siis 50 vuotta ja siihen tullut vitsailu, että hän illalla sitten tarjoaa. Ja jos laskun maksaa SDP, niin kai se teknisesti puoluesihteeri on, joka se kuuluttaa. Niin, on kiva katsoa, minkälainen tunnelma tuolla puoluekokouspäivällisellä on. Jotkut ovat nyt kokeneet tappion ja sitten toiset ottaa sen raskaammin kuin toiset, mutta
on aika tärkeää nyt sitten nämä lähiviikot, mitä Antti Rinne ottaa myös nämä tappion kohdanneet toverit niin kuin tähän mukaan. Se meni välillä vähän niin kuin aika rajuksikin, varsinkin sosiaalisessa mediassa tämä, voisiko sanoa, demari politrukkien nokittelu, että siellä oli kaiken näköistä ilmaa ja vähän tölvimistä, mutta miten noin oman arviosi mukaan, oliko tämä kisa reilu vai likainen vai miten sitä pitäisi jälkikäteen tulkita? No se varmaan reilu oli, ei kannata sitä epäillä, ja demokratia on tämmöistä, se on kaunista, mutta se on myös aika julma. Niin, winner takes it all. That's right. Voitte ottaa kaiken. Kiitoksia seurasta, hyvät katsojat, ja täytyy tässä kohden tietysti muistuttaa, että meillä on täältä Seinäjoelta vielä illallakin lähetys ja sitten myös se, että uutisissa seurataan asioita ja huomisaamuna sitten TV1 ykkösaamu 10.05 nähdään silloin. Nappoilla tämä sosiaaliturva vaihtelee kovinkin paljon ja aiheuttaa sitten tämän tyyppisiä ongelmia. Ja sen vuoksi kysyisinkin, eikö olisi syytä kuitenkin ottaa Euroopan unionin tällainen sosiaalinen ulottuvuus, että jokaisessa Euroopan unionin maassa olisi velvollisuus maksaa vähimmäissosiaaliturvaa kaikille kansalaisille. Ja onko hallitus valmis viemään tätä eteenpäin? Ministeri Risikko. Niin, arvoisa herra puhemies, itse kannatan toki sitä, että pidetään kaikista huolta tässä yhteiskunnassa ja myöskin niiltä, joilla tällä hetkellä ei mene hyvin ja kannustetaan heitä. Mutta tämä kysymyksenne liittyy siihen, että pitäisikö meillä olla tällainen vähimmäissosiaaliturva. Meidän hallituksen kanta on ollut se, että me emme voi tänne niin kuin koko Euroopan alueelle luoda jotain yhtä ainutta sosiaaliturvakattoa tai vähimmäiskattoa siitä syystä, että eri maissa on eri järjestelmä. Sitten myöskin se, että joidenkin, jos laittaa joku euromäärä siihen, niin jossakin maassa se on vähän, joissakin se on paljon, riippuen siitä, mikä se normaalisti se on se lähtötaso siellä. Sitten myöskin se, että sosiaaliturvan käsite on hyvin erilainen eri maissa. Sosiaaliturvaan meillä kuuluu myöskin palvelut, ja ne palvelut pitäisi aina katsoa siinä, että jos se saa, henkilö saa rahaa näitä tulonsiirtoja, niin sen lisäksi on vielä ne palvelut siihen päälle, miten ne määriteltäisiin. Meidän kanta on se, että tällaista yhtenevää, yhtä ainutta vähimmäistasoa ei voida Euroopan alueella sopia, vaan se pitää aina katsoa maakohtaisesti. Lisäkysymys, edustaja Kalle. Puhemies. Yksi sellainen keskeinen kysymys, mihin joudumme EU-puitteissa vastaamaan, on